Äiti lasta sylissä tuudittaa, ulos katsoo maisemaa. Miettii, miten kaikesta me tästä selvitään. Kaunis kirkas aamu on, kirkas tunteet on, mut silti äiti mietteissään, miten tästä selvitään. Miehestä ei viikkoon ole kuulunut mitään. Meni hän sinne, minne muutkin menneet on. Lapsi sylissä nukahtaa. Hetken äitikin levon saa. Mutta miettii hän rakastaa, miten milloin hänet kotiin saa. Miten kaikesta me selvitään, miten lastaan suojella voi. Huomennakin kun koittaa aamun koi, ehkä sota poissa on ja rakkaan puolison saa. Takaisin hän saa. Uupuneena äiti nukahtaa ja varjelusta luojalta nyt pyytää. Vaan miksi kaikki äidit varjelusta haluaa? Oma rakas kun on siellä jossakin, jospa paha unhoittuu ja saadaan maailma uusi. Näin äiti miettii lapsi sylissään.